No niin, täällä ollaan Lemmenjoella Kaarreojalla vuonna 2023 ja noin 20 vuotta sitten melkein päivälleen, no kuukaudelleen. Tulin tänne ekaa kertaa kaivuukesää viettämään ja ajateltiin juhlistaa tuota 20-vuotista touhua tuolla tekemällä sellainen pikku jippo, niin mennäänpä katsomaan minkä näköinen homma meillä on mielessä. Kaareen varressa tämmönen vanha tulipaikka. Se oli tässä jo silloin kun me tultiin 2003. En muista oliko se jo 2002, todennäköisesti oli jo silloin tässä ja mökki on tuossa ylhäällä. Tässä menee tämä polku mitä kautta vettä kannetaan tuolta Purolta. Ja tässä kun on aina parikymmentä vuotta nyt sitä vettä rampannut, niin tässä on tämmönen iso kvartsi tässä. Aina miettinyt, että onkohan siinä kultaakin sitten, niin ajateltiin tässä nyt, tai oikeastaan tuo Ville idea se taisi olla. Käännetään se ympäri tuo kvartsi ja otetaan sitten vähän koevaskoista. Ties vaikka niin monen kultaharrapankki tässä on aina jalkojen alla ollut. Tämmönen 20-vuotinen touhu, niin paljastuu, että tässä on kävelty kullan päällä 20 vuotta ehkä tiettyjä. Tänään otetaan selvää siitä hommasta. Ei mitään muuta kuin pyöräytetään kiviin nuriin. Katsotaan lähtisikö jo lapiolla tuosta. Ja jos se lähtee, niin sitten lähtee hakemaan tuolta ämpäriä. On se ihan hyvän kokoinen kvartsi. Kyllä me tuo tietenkin pihalle voitais kantaa kärryn nostaa tai jotakin. Joo. Ja iso peruna. Joo, ihan hyvän kokoinen kvartsimurikkonen. No, miltä se maa näyttää? Tämähän tää näyttää tämmöiseltä Lemmenjoen maalta, Kaarreojan maalta. Kaareen hiekka. Ei ole tankavarassa tämä hiekka. Eilen joku puskannut tänne kottikerrasta. Joo. Tuo kivi meinas antaa ymmärtää, että se olisi naruskalta, mutta ei. Se oli liian pieni kivi. Tässä on tässä pihalla tämmönen pieni koivu. Tämän alla meillä oli eka tuo semmonen pieni, tai tässä oli 3 koivua alun perin. Meillä tässä semmonen kötöstys. Se on pieni pressukatos, missä silloin ekana vuonna 2003 niin keiteltiin sapuskaa. Tää koivu enää jäljellä tässä. Se on ollut siinä. Siihen on vuosien mittaan ripusteltu lamppuja ja kaikkea mahdollista. 2017 tuo Martikaisen Manne kasasi tähän tämmösen kivikehänkin. Sekin on jo melkein kavonnut itse asiassa tuonne maan sisälle vajonnut. Ja me nyt lisätään tämä iso kvartsi varmaankin siihen jatkoksi. Jonkinnäköinen muistopaasi siihen 20 vuoden touhuista. No niin, Ville suorittaa uroteon ja kippaa sen tuohon. Tai koettaa tähätä. Katsotaan mihin se päätyy. No melkein. Ei ole montaa vääntöä niin oikealla paikkaa. Vielä vähän jos saat noin. No niin, olisiko se siinä? Koristekivi on kannettu pihalle. Sitten lähdetään ihmettelemään sitä koevaskausta. Joo, jos mietin, että kohta se astuu vielä se omaan kuoppaan. Ja muistan silloin tuossa polteltiin nuotiota, kun yöt oli, niin se tippui silloin ekana. Me oltiin täällä tosi aikaisten kesäkuusta ja yöllä tippui muutaman plusasteeseen. Se oli tuo minun veljen silloinen seurustelukumppani, niin värisi kylmissä se poltteli nuotiota tuossa aamupäivä, että lämpeni. Täytyypä sanoa, että kyllä se taas meillä muillakin olla aika kylmä. Näitä koevaskailuja tehdään meidän ämpäriä käsitellä. On 2 hengetöntä saatu tuosta. Ja Ville tuolta ihan pokkana yhtäkkiä raapasi tämmösen. 2 ihan varmaan hiottavaa kuule almandiinia. Tosi hienoja. Mahtavan näköiset kyllä. Tosiaan äskeistä ämpäristä niin 2 hengetöntä ja 2 tosi hienoa almandiinigranaattia. Toivotaan, että tässä nyt tulisi vähän enemmän kultaa. 2 ämpärillisen vaskaamisen jälkeen lopputulos oli 3 hengetöntä ja 1 atomi. Että ei kyllä ihan hirveitä ole se, mutta tosiaan silti kultaa. Ei se nyt aivan tyhjää maata sekään. Mutta tämmönen mielenkiintoista. Kyllä tietenkin periaatteessa saattaisi vielä ehkä kaivaa lisääkin, kun aika helppo vissi oli mennä alaspäin siinä. Pitäis vähän laajentaa monttua. Niin, no se nyt alaspäin. Niin. No, ei tästä juhlamontosta löytynyt mitään, mutta mennäänpä tonne alareelle ja sitä myötä palataan vielä 1 vuosi lisää menneisyyteen, 21 vuoden taakse.
No niin, me ollaan täällä Valtauksen alarajalla jossakin tuossa menee raja, missähän se nyt onkin. No tuossa Koivikossa jossakin se menee. Tuolta niin kuin se keskitolppa on kavon, niin no rajakivet näkyy. Tuolla näkyy rivissä. Siinä on alarajassa. Tuolla puolella on Isolan kaivokset ja tällä puolella on Petrinilan kolmio muistaakseni. Tässä on tämmönen onnettoman näköinen pieni kuoppa, niin tämä on ensimmäinen syksyllä 2002 kaivettu. Pieni raapustus, mikä silloin kaivettiin tänne, tultiin käymään ihan päivän reissu tuolta toiselta puolelta tunturia. Täällä ei, siis minä en silloin omistanut sitä koko paikkaa. Tää oli se koemonttu, minkä perusteella tämä ostettiin. Tästä tuli ihan näkyvää kultaa kuitenkin. Jostain syystä tämä ei jäänyt kaimatta sen kummin. Tuossa lähellä toinen semmonen iso kvartsi, niin käydään se repimässä ylös. Pidetään tämä kvartsiteemo päällä kuitenkin, niin otetaan se ja katsotaan mitä siinä ollaan. Kun tässä ei ole hiekkaa, tässä on puolisen metriä hiekkaa, ja jos ei ole kauhean hyvä anto, niin ei paljon kiinnosta sitä kaivella sinänsä ihan hirveästi. Mutta no joo, tässä on nämä 2016 kaivettu tuo ja tässä oli pitkä lanssi, niin tässä on tämmönen kvartsi. Se on vaan näköjään hautautu niin aika hyvin tuonne maan sisällä. Tuntuu kohtuu isolta. Katsotaan, pyöritellään se irti ja katsotaan mitä sen alla. Tää on oikeesti. Tää on tosi rosaa. Auki, joka puolelta. Otetaanko ylös? Ota, jos saa. No on vaan tosi rosaa. No. No ei älytä. Semmonen kvartsi. Omalla tavallaan nätti. No niin, alkaa ämpäri täyttämään tuolta maasta. Menee tommoseksi ruskeaksi rouheeksi tuo pohja tuolla. Tämmönen kuorma lähtee nyt tästä sitten. Moottorilla toimii kaaramoottori Ville ja anteeksi, Nötkötti Ville. Nötkötillä käyvä Ville. Nötkötillä käyvä Ville, niin. Lastattiin vielä muutama koristekivi tästä, mitä oli hienoja kortseja vielä pihalle saa. Fiksattua vähän martikaisemman viritelmää ja komistusta pihalle, mutta ei kai se kun pukata ylämäkeä kohti ja katsoa kuinka pitkälle päähän. Meneekö perille asti. Menne, hyvin menne. Ja siinä kun nyt on uusi kärri millä pukata. Tässä näkyy pohjakallio, mutta renkaat syönyt tuon esille. Nyt noustaan Rossinojaa ylös pikkusen. Siinäkin tuttu koemonttu muutaman vuoden takkaa. Hop. Siihen takkas. Loppusuoralla. Montun reuna tuli vastaan. No niin, nyt on pihakoristeet saapunut paikalle. Tuosta selvästi puuttuu vielä kymmenkunta tuommoista samanlaista, saadaan semmoinen kunnon kehä tuo. Paremmin lensi suoraan hanskan sisälle. No niin, sitten vioskaamaan tuo maaginen testiämpäri vielä sen kvartsialta ja sielläkö se on se Ville 300 rammanen sitten. Ei, mitä? Usko loppuun? Ei. Ei loppu. 320. Ai se on 320, okei. Okay. Hähä. No niin, sitten lyö vaskoilet vaan täyteen hiekkaa. Ja ollaan tässä legendaisella vaskouspaikalla, niin päästään vaskailemaan tämän pois. Tämmönen välipäivitys, niin tuosta niin tää varmaan alkaa näkymään jo GoProssakin. Niin tuommoinen yksi ihan hyvän kokoinen, tai hyvän kokoinen, mutta tommonen niin selvästi näkyvä ja yksi vähän tommonen hengetöntä isompi ja kaksi hengetöntä tuli tästä. Rautaa ihan älyttömästi tässä maassa. Tuo on ihan, näyttäisi siltä, että ihan oikea kultamaata olisi tuossa. Kyllä tuo koepaskaus osoitti sen verran lupaavia merkkejä, että me taitaan ottaa toinen ämpäri siltä, koettaa ryypiä, niin
On sen verran hyvän näköistä tuota merkkiä, että siitä kannattaa tutkia vähän lisääkin oikeasti. Tuossa on kuitenkin, mitä tuli 13 nyt ämpärillisestä ja josta yksi on vähän tommonen isompi. Yritetään päästä syömään. On kyllä kivistä maata ja tämmöstä hyvin ruosteen värjästä. Se oli vähän meidän näryskan pintamaat, ihan saman näköistä. Toivottavasti tuossa on nyt jotakin jännää. Tässä saakin sitten ruveta miettimään, että jos tästä kovin löytyy, että miten tämän kanssa ruveta rännittää. Tämmönen kraateri ketun kolo tuli. Siellä menee lasti jo vauhtilla kohti vaskauspaikkaa. Se on noin 25-30 senttiä syvemmältä mitä se edellinen satsi. Ja siinähän oli tosiaan, mitä siinä oli? 13? Joo. Aika lailla niin. Ja yksi semmonen ihan näkyvänä. Tästä on tietenkin odotukset paljon paremmat. Ja tuossa äsken niin kun lapioitiin, niin mä nystyn voimaan jopa suoraan sieltä lapioista niin rautakivenkin, mitä ei ole kyllä pitkään aikaan tapahtunut. Toinen ämpäri vaskattu ja siinä oli 12. Joo. Ja taas yksi tuommoinen vähän niin kuin näkyvä tuolla. Sitten tuossa on noita pieniä kymmenkunta. Muutama atomia. Rautaa ihan älyttömästi taas kahdessa vastuussa. Tai siis ämpärissä. Mielenkiintoinen paikka. Kyllä sitä varmaan katsi jatkotutkia, mutta semmonen on. No niin, semmonen oli tämä 2 kvartsin 2 vuosikymmenen koevaskailutuokio. Jos tämmönen touhu kiinnostaa, niin painelta peukkuja ja tilaa kanavan. Katsellaan.